mitäs mä söisin? Pitäisikö syödä piirakkaa? No, mä syön sitä. Joo, kannattaa ottaa piirakkaa, koska se oli mun makuun. Ja säkin tykkäät, koska me ollaan samassa perheessä. Niin, me ollaan ihan samassa perheessä, niin miksi me tykättäis? Ja Alex, no, sä yleensä tykkäät kaikesta mustikasta, niin syö piirakkaa. Ei Emina, sä tykkäät yleensä piirakasta. Mä menen vessaan. Okei. Ei täällä ole vessa. No, mennäänpäs näin. Anteeksi häiriö. Tulin vessaan. Niin ei mitään paniikkia. Joo, hätää. Ei, nyt ollaan täällä vessassa. Oho, mä vähän kokkasin. Ei. Laitan tää kiinni, kuka nää. Mennä nyt. Ei. Moi Alex. Mun pitäisi varmaan lähteä tallille. Tai no, mä en enää jää syömään. Moi. Mä tuun sinne. Kun mä pääsen sinne. Joo, Ponsku. Onko sä ajatellut vielä, mitä sä tekisit tänään? En. Okei. Siis joo. Onko tää vähän maisemia? Mäkin tuu. Tää näkyy ihan sairaan hyvin. Tuolla on toi Ginder. Ai missä on Kinder? Tuolla. Ai tuolla. Joo, siellä siinä äitauksessa. Voisin tulla koralta ja vähän käydä moikkaamassa. Moi Kinder! Okei, kävit aika nopeasti moikkaamassa, mutta mun pitää mennä nyt. Okei, moi. Moi. Krisella, mitä sä mahdot tehdä siellä? No, mä vaan kävin pesemässä hampaat nopeasti, kun mun pitää... Toi tippu toi Frankin peti tosta. Joo, mä näin. Mä täällä katso. Sä ruikut! Sä ruikut! No kun mä voin kertoa. Mä olin tuolla, mä istun täällä. Entä sä pudot? Ai. No mä tuun sinne. Santeri! Huomenta! Herää! Huomenta! Herätty! Santeri on kyllä ihan... Ja aamupala koittaa. Mitä on aamupalakseen, äiti? No en mä tiedä. Vaikka muroja. Kumpi haluut? Muroja. Mä. Miksi mä oli ton muroja? Ja miksi sä pudotit Santeriin? No en mä tiedä mikä se on. Ja niin sä kadoit tikkaat. Eikö, kato niin kun noissa minitikkaat täällä portaiden tuolla. Ei portaissa kun noissa, kun menee ylös tuonne kellä. Ei kun tuonne. Niin ne tippuu yhtäkkiä vaan. Ja tässä jollekin vähän juomaa. Mä haluan sen. Ja siinä sä voit mennä tuonne puolelle, et älä on Santerin vieressä. Täältä murot. Ei mitään muroja. En mä sano muroja. No, voitais mennä siivoamaan kakat tuolta. Onko siellä kakkoja vai taas? On, hevoset on ulos tehnyt tässä yöllä. Oho. Mitä onks? Tuossa yö lippu. Mitä? Mikä tämä auto? Se oli vähän niinku koiranlainen juomakuppi. Mun mä menen nyt tänne tallille. Joo, mäkin tuun siivomaan. Mitä tallille? Mä oon piletyttiin täällä. Ai niin joo, Krisalla oli tänään tunti. Olipas mä vähän höpsö. Kun enhän mä muistanut. Moi, Anni. Ei kun siis äiti. Haluatko sä tulla vai onks mulla tänään tunti vai? On. Joo, mä menen. Kenen mä menen?
Sä menet lumella. Vuoden se alkaa. No, 20 minuutin päästä. No me laittaa vaihdolla kuntoon. Joo. Täällä on nämä kaikki esteet ja kaikki, että jos te ette nyt tiedä, kyllä te tiedätte, kaikki tietävät, mutta nyt mä otan esteet. Siinä meidän kissan viiron häntä. Eikö Rosetin? Menee viiron ja Rosetti sekoisen, kun ne näyttää niin samalta. Ja kentälle! Sä kentälle! Okei, nyt vielä odotetaan kirjallisella. Mä tuun vielä laitan tänne. Ootas. Mä en nyt saatan tää lumea, kun tämä vähän. Tukas lume. Mennään. No mä nousin nyt selkää. Joo, sä voit nyt kävellä tässä ja ravata ja kaikki laukutaan. Joo, mä ikänä vähän kävelen. Joo. Ootas, mä en nyt pääse tästä. Mennä sinne Anni luo. Sitten. Ravi! Ui, kauhea ääni. Kuuluuko se näyttää tällä nilkoistavaa? Kyllä luulen, mut vähän naurattaa tässä samalla. No, nyt voisit hypätä. Joo. No sitten hyppääpä. Lumi. Hyppää. Mä vielä uudestaan. Joo. Voi naurattaa tänään, kun naurupäivä vaan. Melkein joka päivä. Hyvä päivä, joo. Ja nyt voisit mennä ottaa heppaa pois. Okei. Poika, muru se kiivi. Mä käyn herättänyt Janun. Jana! No. Aamupala kutsuu. Onko mulla ei nälkä? Aamupalalle! Kohta saadaan aamupalaa. Onko pakko? No, et sä sitten aamupalaa. No en mä tarvitse, kun mä kuitenkin teen kaikkea muuta. Mä tuun sinne alas. Kuule Santeri, nouse pois. Ei mä halua. Mä menen tallille. Ei mä halua. Santeri, äläpä nyt itke pikkusesta jutusta. Tule sinne talliin, sun pitää mennä tallille. Okei. Tuu, mä menen nyt. Pääsen nukkumaan vihdoin. Miksi me tultiin tallille? Me tultiin tallille, koska me tultiin tänne tekemään kivoja juttuja. Katsomaan, kun kaikki tekee kaikenlaista. Ei täällä on kiva. Ai. Lopeta opiskella äitille. Ei, et me. Mä voin antaa vaikka sulle karkkipussin, jos sä tiedät. Ai. Mä menen tänne tallille. Okei. Eipä tuuli. Mun pitää voikkaa. Hyvä. Fania. No sitten potkitaan tuolla. Mä laitoin taskulampun tänne. Aurinko paistaa. Aurinko. Tää olikin taskulamppu kuitenkin. Missä löysit? Sä potkit Fannia. Tällaisen kakka. Voi ei. Moi. Mä oon Frankki. Frankki, moi. Mä menin tonne ylös. Moikka. Niin ylös. Tää voi sanoa. Moi, äiti. Hei, 5 pitää lähteä reissuun. Mä sitten, niin kun mä en tonne, siis mä sanoin ylös, mutta se oli vahinko. Frankki, nyt pakataan. Mennään pakaamaan sen tavarasi. Mennäänkö tallille?
samalle. Ei, älä itke. No, nyt lähdetään kuitenkin. Ei, kun siis me mennään niinku ihan Espanjaan viikoksi. Espanjaan viikoksi. Ja hevoset mukaan. Kaikki. Ei kaikki. 3. No. Mä oon ainakin lumeinen. Ponsku, lumi ja viva. Mä menen sitten kaikki lasit tekemään sinne. Jano ajaa. Joo, mä hain nopeena aina varusteet. Ja sitten ei vaan kun menoks. Tano ei vielä. No. Ruokaa hevosille. Ei, ai niin joo. Mut missä me eiku ai niin joo. Sä tarvitsaa nukkumapaikat. Ja Oli meillä on vuoro. sängyt. Joo, niin meillä on sänky. Mut joo, meillä on vuoro. Mutta mä nyt alan kohta opilaksi ja kohta ready. Ponsku pää jäi väliin. Mä otan ponskua vähän tolleen. Ponsku jätti siitä välistä pois. Ja kaikki. Ja lähtö. Oho. Nyt me ei jakseta kuvata tätä, jotenka nyt lähdetään. Oletko aivan varma, että tää oli oikea suunta, kun ei täällä mitään näy? No, aika vähän kyllä. Mä saan käydä. Mut joo. Tähän suuntaan. Joo, täällä lähti jotakin. Joo, niin näkyy. Seinästä. Ja niin. Tässä. Et sano, että siellä on sutkuista. Mikä järki olla sutkuista? Niin. Mutta nyt ollaan perillä sitten. Mä nyt menen tonne katsomaan, miltä toi näyttää. Joo, kannattaa ottaa kaikki tavarat, kun rupeaa kohta satamaan taas vettä. Joka päivä sataa vettä. Hevosen omina. Onko se yläkerrassa vai? Joo. Okei, no. Tänään vein hevosen ominan. Niin, tänne tulee lisää. Au. Eikä se sattunut. Ai ei, vai miksi mä sit itkisin? No, saattaa olla, että sä itkisit, vaikka sua ei oo sattunut. Niin joo, fiksu isosisko. No, oon mä fiksu. Kiitos. Mä voin laittaa vähän musiikkia meille. Joo. Tää toimii enää. Mitä musiikkia tää on? No, mä vaan virlitin sen siihen. Keksi. Että tosis. Keksi kädessä. Mikä tää yläkerta niinku on? En mä niinku tiedä, mutta mulla on keksiä. Keksiä. Ja syöt vaan jotenkin keksiä siellä. Mutta En mä tarvitse. siinä! Syö! En mä nyt jaksa syödä. Sun pitää! En syö, mä menen pois. Au! Äiti! Siellä sivutti mut. Opa gammastai. Hei, mä oon ainoa, kuka pystyy liukuun. Moi, mä oon ainoa, joka pystyy liukuun. Kato näin. Hui. Ai herranä. Tää on joku tämmönen salapaikka. Kato nyt Se ei oo vaikka. salapaikka. Se on tämä. Ai hitsit. Täällä mä nousen sitten koko yön. Mäkin tuun sinne. Mä testaan. Voi ei, tytöt ja pojat. Pitäis olla aamupäivällä. Voi ei. Pitäis olla kaikki hyvin. No, sattuu ihan vähän tiskaan. Ai. Voin taas sitä musiikkia. Mä vaan nyt nukun tässä. Mitä nyt vaikka mun vähän aikaa sänkyyn? Tää sitten mulle. Älä sit syö mua, please. Hei, lumi. Kaikki mukaan. Lumi.
Ja kaikki on mukana taas jälleen.